3, 3,5, 4, 20, 27. Mä oon Nelli Tuura, asun Järvenpäässä. Oon töissä Rantalainen Trekolla Niemisellä palkanlaskijana. Mä oon 27-vuotias. Yläasteaikana mietin, että mitä lähden tekemään. Lukio ei oikein vaikuttanut hyvältä vaihtoehdolta, niin kauppaoppilaitos oli se seuraava. Kauppaoppilaitos oli 3 vuotta ja ammattikorkea 3,5 vuotta. Hain yrityskumppania, että kenelle sitä opinnäytetyötä tekisi, niin sitä kautta pääsin oikeastaan suoraan työelämään mukaan. Sain töitä ja tein sinne opinnäytetyön, valmistuin ja jäin töihin. Tässä yrityksessä tulee 4 vuotta täyteen syksyllä. PHT-tutkinto, se suoritettiin viime syksyllä. Eli palkkahallintotilitoimistossa tutkinto. Se kattaa oikeastaan palkanlaskennan alueelta tärkeät lait, mitä pitää palkoissa ottaa huomioon, työehtosopimukset, erilaiset tulkinnat. Sitten toki liiton tapa toimia. Et se on tosi kattava, vuoden kestävä koulutus. Mä olin 2 vuotta tehnyt palkkoja ennen sitä tutkintoa ja koulussa on vain muutamia oikeastaan täysin palkkahallinnon aineita. Se oli sitten ensimmäinen semmoinen kokonaisvaltainen kattaus, missä käydään kaikki, niin kuin periaatteessa koko palkkahallinnon vuosi läpi, että mitä se pitää sisällään. Ja sitä kautta sai kauhean niin kuin semmoista varmuutta omaan tekemiseen, että luottaa enemmän omaan työhönsä. Mulla on 20 asiakasta. Työssä tulee semmoisia pieniä huippuhetkiä päivittäin, kun onnistut jossain vaikeassa jutussa, niin se on sen päivän huippuhetki.